johtamassa sinut syvään rentoutumiseen ja sisäiseen rauhaan. Asetu mukavaan asentoon, sulje silmäsi ja anna mielesi rauhoittua. Tämä on sinun hetkesi, jossa voit täysin keskittyä itseesi ja löytää sisäisen tasapainon. Ota muutama syvä hengitys. Hengitä sisään nenän kautta. Anna ilman täyttää keuhkosi ja hengitä hitaasti ulos suun kautta. Tunne, kuinka kehosi rentoutuu jokaisella uloshengityksellä. Jatka tätä syvää, rauhallista hengitystä muutaman hengityksen ajan. Siirrä nyt huomio kehoosi. Aloita varpaista ja etene hitaasti ylöspäin. Tunne, kuinka jokainen kehonosa rentoutuu. Aloita varpaista. Anna niiden pehmetä ja rentoutua. Siirry jalkapohjiin, nilkkoihin ja pohkeisiin. Tunne, kuinka jännitys valuu pois. Jatka polviin, reisiin ja lantioon. Anna lantion levätä rauhassa. Siirry vähitellen selkärankaa pitkin ylöspäin. Tunnistaen ja rentouttaen jokaisen kohdan matkallasi. Rentouta vatsan seutu, rintakehä ja olkapäät. Tunne, kuinka jännitys hellittää käsivarsistasi, kyynärpäistä, ranteista ja sormista. Lopuksi anna niskan ja pään alueen rentoutua. Tunne, kuinka koko kehosi on nyt täysin rentoutunut. Nyt, kun kehosi on kokonaan rentoutunut, kiinnitä huomiota hengitykseesi. Älä muuta hengitystäsi, vaan seuraa sitä sellaisena kuin se on. Tunne, kuinka ilma kulkee sisään ja ulos kehostasi. Tunne ilmavirran viileys sieraimissa sisäänhengityksen aikana ja lämpö uloshengityksen aikana.
Pidä huomiosi hengityksessäsi. Ja jos ajatuksesi harhailevat, palauta ne lempeästi takaisin hengityksen seuraamiseen. Kun olet keskittynyt hengitykseesi, kuvittele itsesi kauniissa, rauhallisessa paikassa. Tämä paikka voi olla meren rannalla, metsässä, vuoristossa tai missä tahansa, missä tunnet olosi rauhalliseksi ja turvalliseksi. Kuvittele ympäröivä maisema, äänet ja tuoksut. Tunne, kuinka tämä paikka täyttää sinut rauhalla ja onnellisuudella. Vietä muutama minuutti tässä mielikuvituspaikassa, nauttien sen rauhoittavasta vaikutuksesta. Valitse itsellesi rauhoittava mantra, kuten rauha tai jokin muu sinulle merkityksellinen sana. Toista mantraa hiljaa mielessäsi jokaisella uloshengityksellä. Anna mantran rauhoittaa mieltäsi ja syventää rentoutumistasi. Jos huomaat ajatustesi harhailevan, palauta huomiosi takaisin mantraan. Ota nyt muutama syvempi hengitys ja ala vähitellen palata tähän hetkeen. Tunne kehosi ja sen kosketus alustaan. Liikuttele varovasti sormiasi ja varpaitasi. Kun olet valmis, avaa silmäsi hitaasti. Tunne, kuinka rauha ja rentoutuminen kulkevat mukanasi arkeesi. Kiitos, että jaoit tämän hetken kanssani. Toivon sinulle rauhallista ja tasapainoista päivää.
voit jatkaa hetken aikaa rauhallista hengitystä ja nauttia tämän meditaation tuomasta rauhasta ja levollisuudesta. Kiitos, että osallistuit. Pidäthän itsestäsi hyvää huolta.